Se on Vespatas, morjes. Mä ajattelin, että mä annan tämmöisen mielipiteen tuosta Sound of Freedom elokuvasta. Sound of Freedom. Sen niminen elokuva, ja tämä mielipide on nyt ennen se elokuvan katsomista. Mä olen nähnyt, että moni on aika paljon spekuloinut sitä ja jutellut siitä, että onko se psyoppi vai eksio ja niin edespäin. Ennen se elokuvin katsomista, niin mä spekuloin myös. Mä en usko itse, että se on psyoppi. Mikä on psyoppi? Psyoppi on semmoinen, että tehdään joku iso projekti, esimerkiksi median kautta ruvetaan luomaan jotain tiettyä mielikuvaa, että saadaan ihmiset reagoimaan tietyllä tavalla, että voidaan mennä asioista tiettyyn suuntaan. Mutta silloin yleensä koko media on siinä mukana, sen näkee, että se on New York Times, siellä on CNN ja kaikki nämä on siinä mukana siinä jutussa aina. Voi myös olla positiivisia psyoppeja, missä sitten herätellään ihmisiä viedä oikeaan suuntaan. Psyoppi ei välttämättä ole semmoinen negatiivinen aina. Onko tässä psyoppi tai positiivinen psyoppi vai onko tässä negatiivinen psyoppi, positiivinen psyoppi vai onko tämä sille, että ei ole psyoppi ollenkaan? Meidän pitäisi määritellä, mitä psyoppi tarkoittaa, mutta mun ymmärryksen mukaan, niin mitä mä sanoisin tässä, niin tässä voi olla semmoinen hyvän tahtoinen psyoppi, eli jonkinlainen isompi, suunnitelmallisempi juttu tässä on, että se leffa on laitettu pyörimään, koska sen tarkoitus on herättää ihmisiä. Okei, sitten tästä on porukka nyt on spekuloinut sitä, että no ensinnäkin Mel Gibsonhan on mainostanut tätä paljon, eli se on saatu laajalle menemään, se on se pointti just. Ja sitten tähän on yhdistetty nyt tämä QAnon jotenkin, että olisi joku QAnonin projekti, saattaa olla, onko sillä väliä, onko vai eikö ole leffassa, ei käsittääkseni kertaakaan puhuta QAnonista, ei viitata siihen mitenkään ainakaan suorasti. Että se ei niinku mainosta millään tavalla QAnonia tai muuta ainakaan, niin mä en ymmärrä sitten. CNN:hän teki sitten jonkun jutun, että tämä on joku QAnon salaliittohörhejä juttu. Että aika mielenkiintoista, koska tähän ei tarvitse sekoittaa mitään Q-juttuja ollenkaan. Vaan me tiedetään, että oikeasti ihmiskauppa, lapsikauppa on maailmanlaajuinen ilmiö. Vuosittain katoaa satoja tuhansia lapsia, mä en muista mikä se tarkka luku on niin kuin maailmassa. Että niin kuin, olikohan Amerikassa pelkästään 100 000 lasta katoaa vuosittain. Ja luultavasti se luku paljon isompi, meni nyt päästä niitä on, koska mä en muista. Mutta jos katsoin koko maailma, ihan hirveästi mä edes puhutaan, mihin ne katoaa. Osa niistä löydetään sitten, osa katoaa sille, että niitä ei löydetä. Ja Epsteinin kautta muun muassa tuli selvistä, että sitä lapsikauppaa on, ja on kiristetty tämmöisiä korkearvoisia sitten tyyppejä esimerkiksi politiikassa, Hollywoodissa ja muualla, ja niillä on kaikenlaisia rituaaleja sitten myös ollut, kun, mitä me tiedetään siitä jo, mistä Alex Jones tuli kuuluisuuteen, kun se jakoi sen Bohemian Grove-videon, missä näkyy semmoinen illujen tai muiden rituaali, missä sitten oli erilaisia tyyppejä. Ja sitähän on yksi leffakin tehty, siinä on ne maskit päässä, aika tunnettu leffa, että niillä on niitä menoja, niillä on ne maskit päässä, ja ne menee siellä, niin kuin kaikki on rikkaita ja poliitikkoja tunnettuja ja muuta, mutta ne ei tunne toisiaan, kun niillä on ne maskit päässä. Sitten siellä on kaikenlaista orgiat ja rituaalimeininkiä tällaista näin. Ja sillä tavalla pääsee näissä rankeissa näissä ylöspäin. Eli tämä on niin kuin se juttu. Eli tämmöistä tapahtuu. Me tiedetään, että se on todellista. Okei. Sä ehkä tiedät, mä ehkä tiedän, jotkut ehkä tietää, mutta kaikki ei tiedä. On just paljon niitä, jotka ajattelee, että tämä on jotain salaliittoteoria, että ei tämmöistä ole olemassa niin kuin lapsikauppaa, ihmiskauppaa laajassa mittakaavassa. Ei ole olemassa, että ehkä on vain jotain yksittäisiä henkilöjä välillä koittaakin tätä lapsia ja ne jää kiinni sitten tälleen. Mutta se, että ihmisiä katoisi näin paljon, niin siinä pitää silloin olla joku isompi. Ei ole mahdollista, että ihmisiä katoo näin paljon, vaan muutamia yksittäisten tahojen kautta, vaan siinä pitää olla joku järjestelmäisempi, suojatumpi organisaatio taustalla. Eli siinä pitää olla jotain, mitkä pystyy vähän siitä lainin välistä menemään. Eli pitää olla vaikutusvaltaisia ihmisiä. Epsteinistahan se tieto oli, olikohan mun mielestä se NBC-toimittaja, en ole sata varma, kuitenkin jonkun, se ei ollut CNN ainakaan. Muistaakseni se oli NBC jo, niin se naistoimittaja oli jo 2 vuotta ennen kuin Epsteinista jätti tietoa, niin sillä oli tämä tieto jo. Mutta johtolaitto jäihin sen, että tästä ei saa kertoa eteenpäin. Ja me tiedetään, että siihen liittyy myös tämä prinssi, mikä se oli se, ei se ollut Charles, ehkä hänkin liittyy, en tiedä, mutta näitä Britannian prinssi, se, oliko sekin Charles, mä en muista nyt näitä kaikkia nimiä, mutta kuitenkin tiedätte, siitä oli se haastattu, se kiisti kaiken, hänestä oli kuvia ja kaikkea, ja mikä todisti hän sanoi, että hän ei ehkä näyttää, että hän olisi niissä kuvissa, mutta hän ei ole, ja selvästi hän oli, ne ei ollut muokattuja kuvia.
Sitten kun hänestä liikkui tietoa, että hän biletti paljon ja hän hikoili paljon, sitten hän väitti, että eikö hänellä saa tulla semmoinen sairaus, että hän ei hikoile. Kuinka se kappas vaan. Että niin kuin selvästi valehteli ja elenkielestä ja muusta huomasi, että se niin kuin huijasi. Oli Epsteinin kaveri. Ja oli sitten, silloin kun Epstein oli jäänyt jutuista kiinni jo, niin sen jälkeen vielä niin kuin porukka oli sen kavereita. Eli ne tiesi, että se on pedofiili, on silti se frendejä. Eli aika niin kuin hullu meininkihän siinä oli siinä jutussa. Ja se on niin kuin vähän avannut niitä ihmisten tietoisuutta, että tämmöistä järjestelmällistä lapsikauppaa on, mihin liittyy isoja nimiä, kuninkaallisia Hollywood-tähtiä. Olikohan Bill Gateskin käynyt siellä saarella, nyt en muista. Clintonit ainakin on käynyt siellä, on Scientologissa muista. Joo, Bill Gateskin muuten on. Ja sehän siinä, sitä haastateltiin myös siitä, ja sitten sanoi, että joo, niin, on hän käynyt siellä tai jotain. Tai hän on ollut sen ystävä tai hengallut sen kai jotain, mutta se kiersi sen kysymyksen. Se oli tosi vaivaantuneen oloinen. Eli sitkin huomasi, mikä homman nimi. Niin ehkä tämä on se juttu. Että kun ihan faktuaalisti on tämmöinen keissi menossa, mitä Paleface ei näytä vieläkään ymmärtävän. Tässä on klippi siitä. Kulttien jäsenet ovat näitä Hollywood-vaikuttajia, missä on, mikä on vahva demokraattien beissi, että jotenkin yllättävää, että siellä on pelkästään Tom Hanksia ja tota Hollywoodin juutalaisvaikuttajia ja muita, joita mustamaalataan näissä kuvioissa. No niin, okei, Paleface kuuluu vasemmistoon ja sitten vasemmisto liputtaa demokratiaa. Ja sitten nyt kun näitä on ilmentynyt paljon muun muassa, että vasemmisto jos peittelee Amerikoissa näitä rikoksia, muun muassa Epsteinin juttua ja muuta, niin tai Hunter Bidenin läppärikin oli Venäjän propagandaa ja lähti Facebook-tilit ja sensuroitiin koko ajan kaikkea. Just tätä vasemmisto sensuroi tätä meininkiä siellä Amerikoissa, demokraatit, Nancy Pelosit ja muut. Ja FBI ei suostunut tutkimaan, koitti piilottaa todisteita, mutta nyt siitä on vuotanut niin paljon, että porukka tietää, että se on, tietää mikä homman nimi, ja Hunter Biden ei ole vieläkään niin kuin laitettu syytteeseen siitä. Eli tässä on semmoinen suojelu, tässä on semmoinen todellinen salaliitto menossa. Muuten sä et niin kuin pääsisi tuolla koira verestä, että niin kuin tuostakin on nyt sit 3 vuotta aikaa, kun se läppäri löytyi. Ja siitä oli silloin vahvasti tietoa. Ja sitä niin kuin väitettiin, että se on Venäjän disinformaatio. Se on helppo aina syyttää Venäjää siitä. Tai jotain, niin kuin Hillary Clintonin mielestä jokainen hänen suurin päävastuja oli Venäjän agentti. Niin kuin hänen mielestä Trump oli. Ja sitten se joku toinen nainen, mikä oli siellä se Nancy... Mikä se oli? Oli sitten oli se Gabbard, sitten oli se Tulsi. Miten nämä menee? Ei se ollut Tulsi Gabbardissa, joo. Mä välin vähän huono näissä nimissä. Tiedätte homman nimen, jos olette seurannut. Ja on ihmisiä, jotka ei tiedä, kun näitä sensuroidaan niin paljon, niin sitten tulee pelkästään sit just selittää tämmöistä, kun niiden silmin ei osu se tieto, koska he elää vaan siinä omassa kuplassaan, koska Facebook sensuroi estää. Esimerkiksi mun päivitykset, niin välillä tulee joku 4 tykkäystä, välillä 12 tykkäystä. Mä muistan sitä aikaa, kun tuli aika yleisesti aina joku yli 50, yli 100 tykkäystä helposti. Niin kuin pienempikin päivityksiä. Tietysti tili sitten poistettiin, mä teen uuden tilin, mulla on vähemmän seuraajia siinä. Mutta se on niin kuin, mä tiedän, että se niin kuin näkyvyys on ehkä 10%, 5% siihen, mitä on niillä NS-kiltilmillä, mitkä ei jaa näitä epämiellyttäviä totuuksia. Mutta mennään tähän Sound of Freedomiin. Eli se on tosi tapahtumiin perustuva elokuva, ainakin löyhästi, siis kertoo lapsikaupasta. Mä en tiedä, onko nämä henkilöt tosi tapahtumiin perustuvia, mutta ainakin se, niin kuin se perusjuoni tai tämmöinen, että lapsikauppaa käydään ja on ihmisiä, mitkä taistelee niitä vastaan, niin sitten on edessä raideja ja muuta tekee ja pelastaa lapsia. Ja näistä aina silloin tällöin uutisoidaan, että on pelastettu jossain jonkun verran näitä, mutta se on aika pientä. Se on aika pientä. Ja se leffa kertoo tästä silloin, okei. Mä esitän nyt kysymyksen. Ennen kuin mietitään, onko se psyoppi tai ei, niin mietitään, mikä se leffan tarkoitus, mitä se saa aikaan. Moni teistä jo tietää, että on lapsikauppaa menossa, niin te, ketkä tiedätte jo, että on, niin kuin, tiedätte nämä kuviot ja muuta, niin tämä leffa ei tuo teille mitään uutta oikeastaan. Se on varmaan mukava katsoa, se ehkä vähän vahventaa sitä fiilistä ja tulee, se luo sellaista toivon näkökulma myös, että oikeasti asioilla tehdään jotain niin kuin tehdään. Että näitä aina tulee näitä pidätyksiä tämmöisiä. Porukka odottaa siis isompia pidätyksiä, mutta ne tulee sitten kun tulee. Mä uskon siihen kyllä, että jossain vaiheessa tulee, mutta onhan tässä kauan odotettu. Vaikka ei olisikaan semmoista isompaa porukkaa, mikä suojelee ja pelastaa nyt lapsia, niin tämä leffa joka tapauksessa herättää ihmisiä siihen, että lapsikauppa on olemassa. Ja mitä enemmän ihmiset herää siihen ja taistelee sitä vastaan, antaa siihen energiaa, että niin kuin asioilla pitäisi jotain tehdä,
niin se tarkoittaa, että asioille tehdään jotain. Ja siinä vaiheessa, kun miljoonat ihmiset tietää tästä, miten nyt jo tietää miljoonat ihmiset, mutta jos se vielä nousee vaikka niin kuin kaksinkertaisuus se määrä, niin vaikka asioille ei tehtäisi mitään, niin ihmisiä on herännyt niin paljon, että sitten me ruvetaan itse tekemään jotain, tai me niin kuin pistetään porukkaa linaa, että miksi näille ei ole tehty, me vaaditaan niin kuin ratkaisuja. Että sitten tulee jonkinlainen kapina, voi tulla vallankumous, mitä tahansa, että jos homma jatkuu. Me tiedetään, nyt on tärkein tietää, että se on niin kuin todellinen se homma. Ja mun mielestä tämä ei ole sellainen ainakaan niin kuin perusprajoppi, koska tässä ei ole media niin kuin mukana vaan vastassa. Että CNN on jo kertonut, että se on joku kuusalaliittoteoreetikko hörhöjen juttu, että älkää menkö katsoa sitä, että se on ihan turhaa. Tämä on kyllä aika mielenkiintoinen yhtälö, kun katsoo tätä meidän Suomen mediaa, koska ne on myös puhunut siihen sävyyn, että älkää vaan katsoko tätä leffaa, tai niin kuin Amerikassakaan ei saisi katsoa tätä leffaa. Eli he vastustaa lapsikaupun vastustamista jostain syystä, ja jos tämä nyt on äärioikeistoa sitten, jos mä oon nyt joku QAnon hörhö ja äärioikeistotyyppi, jos mä vastustan lapsikauppaa, niin mä otan sen mitalin ihan kunnialla vastaan, koska jos siinä vaihtoehtona olisi se, että peittelisi sitä lapsikauppaa ja sanoisi, että älkää vaan tutustuko aiheeseen, niin sehän on ihan hullua. Et meidän media on ihan hullua. Niillä on aikaa puhua jonkun poliitikon 15 vuotta sitten kirjoittamista jutuista. Niillä on aika puhua siitä, mitä sä syöt väärin. Niillä on aika puhua siitä, mitä joku Putin on sanonut eilen tai jonkun huhun mukaan. Niillä on aikaa puhua vaikka mistä, mutta ne ei puhu oikeista ongelmista, vaan päinvastoin. Niin, tässä aika hyvin media pelaa just väärillä korteilla, koska ne paljastaa sen täysin, mitä siellä mediassa ollaan. Eli jos nyt tässä pitäisi lähteä spekuloimaan, niin olisiko tuolla jotain kytköksiä sitten, tiedätkö? Koska miksi muuten joku puolustaisi niin kuin lapsikauppaa? Ellei olisi itse siinä jotenkin mukana. Tai sitten on tämmöinen hyödyllinen idiotti, että ei vaan tiedä, mutta on siinä, kun on, jos kerran joku CNN:kin sanoi, niin kyllähän me uutisoidaan samasta jutusta ilman kritiikkiä. Ei kerrota mitään, mitä siinä niin puhutaan. Siitä, ei puhuta siitä dokkarista edes ollenkaan siitä elokuvasta. Vaan sanota vaan, että se on kuusalaliittoteoreetikko jo hörhölyä ja äärioikeisto on kattonut sitä ja se meni Indiana Jonesin ohi. Okei, joo. Ja onko tämä oikein? Oletteko te sitä mieltä, että se on oikein, jos sä puolustat lapsikauppaa, niin sut määritellään, niin kuin, jos sä puolustat lasten oikeuksia, siis, eli oot lapsikauppaa vastaan, niin onko se oikein, että sut määritellään sit salaliittoon hörhöksi ja onko äärioikeistoksi? Tämä on mielenkiintoista, kun nykyään, niin kuin, jos katsotaan mun poliittista kantaa, niin mä oon siellä tosi keskellä, mä tein sen testi, mä oon siellä keskellä, vähän konservatiivinen, mutta siinä aika keskellä, niin onko se oikein, että joku määrittelee mut äärioikeistoon sillä perusteella, että mä haluan, että ei ole lapsikauppaa? Se on vähän sama kuin sanois, että sä oot natsi nytten, koska sä oot vaikka naisten väkivaltaa vastaan. Tai niin kuin naisiin kohdistuva väkivaltaa vastaan, jos sä oot, niin sä oot natsi. Sä oot nyt äärioikeisto. Että nyt puhutaan lapsista. Että nyt pitäisi jotain järkeä saada tähän hommaan. Sitten samaan aikaan siellä on elokuvateattereissa on ollut, niin kuin, jossain oli tosi paha haju, että siinä oli levitetty jotain ihme juttua. Jossain vessat ei ole toiminut, yhdessä elokuvateattereissa oli valot päällä koko ajan. Eli siellä on sellaisia ihme juttuja, että porukka on koitettu niin kuin saada lähteä kesken näytökseen ulos ja muuta. Eli tässä on jonkinlaiset, ja minkälainen sattuma voi olla, että näin käy? Okei, ehkä se on sattumaa, ehkä ei. Mutta jos se ei ole sattumaa, niin miten sen saisi. Eikö se kuulostaa aika isot operaatiot, että näinkin paljon näitä juttuja. No jos on paljon rahaa, niin pystyy hoitaa juttuja. Sä voit pistää sinne oman, niin en tiedä onko BlackRockilla ja Vanguardilla sitten näitä elokuvayhtiöiden osakkeita, siis näiden Finkinojen vastaavien, mitä sitten Amerikoissa on, niin niiden osakkeita luultavasti on, niin sitten pystyy vaikuttaa siihen vähän, siihen hommaan, ehkä hankkia sinne omia työntekijöitä ja muuta. Kyllä te tiedätte, miten operaatiossa toimitaan, jos olette katsoneet jotain leffoja, niin kyllä ne kertoo vähän siitä, miten CIA:t ja muut voi sitten toimia, jos ei haluta, että ihmiset herää. Koska ketkä puolustelis tämmöisen leffan niin kuin sitä, että älkää kattoko, jos puhutaan mediasta ja muusta, mitkä yleensä muutenkin näistä, ne niin kuin kääntää kaikki ympäri, niin kuin tämänkin. Niin minkälaiset ihmiset puolustelee niitä?
No joko niitä ns. Hyödyllisiä idiotteja, jotka ei tiedä, mitä ne tekee, ne on vaan keskitty sanoa, että hei, nyt uutisoidaan näin. Tai sitten ne tietää, tai ainakin joku korkeampi sitten tietää, mikä on laittanut heidät kirjoittaa näin, niin tietää, missä mennään ja on itse siinä luultavasti mukana. Ja siitähän tämä kertoo koko homma, niin kun, ja nämä lapsikauppakytkökset ja muut, ne menee sinne ne lonkerot syvälle. Niin sen takia jostain syystä ne lonkerot, mitkä on siellä syvällä, niin puolustaa sitä Krakenia. Eli media, tietyt poliitikot, tietyt julkkikset, mitkä on maksettu, Paleface esimerkiksi. Onko hän hyödyllinen idiotti? Ehkä hän ei vaan tiedä, mikä homma on nimi. Hän ei luultavasti ole nähnyt koko leffaa, ei tiedä, mikä se juttu on. Koska ketä nyt olisi niin kuin lapsikauppaa vastaan? Että ei mun mielestä kyllä, tai siis silleen, että lapsikauppa on ihan ok, tiiäks, että älkää nyt, toi on huono. Niin kuin, ketä vastustaa lapsikaupan vastustamista? Paleface, miksi? Miksi teet tämän Paleface? Mene katso se leffa ja puhu sen jälkeen. Ja se on todistettu Epsteinin keissin kautta, Peter Nygårdin keissin kautta. Näiden kaikkien kautta on todistettu, että kyllä siellä on ollut tiiäksä, siellä korkealla porukkaa, ja siitä on jouduttu taistelemaan, että ne on saatu syytteeseen. Ja Hunterinkin keissistä joudutaan vieläkin taistelemaan. Tämä homma on suorittu aikaa sitten, jos se olisi yksinkertaista, siellä ei olisi ne lonkerot niin pitkälle, mutta valitettavasti ne on. Ja silloin se salaliitto on todellinen. Ja onhan siis historiallisia salaliittoja on ollut niin kuin historia täynnä. Meillä oli se laivan pommitus aikoinaan, no sitten VTC. Sitten voidaan vähän miettiä, joku voi miettiä, että pitääkö se virallinen teoria paikkansa. Siitä on ainakin löydetty kymmeniä niin kuin semmoisia juttuja, mitkä ei mätsää. Ja ainakaan virallinen teoria ei pidä paikkansa. Sitten voidaan miettiä, että oliko se sitten salajuttu vai ei, mutta kappas vaan siellä niin kuin säästyi rahaa ja oli otettu isot vakuutukset just lentokoneiskuun varten sitä pari viikkoa ja niin edespäin. Et näitä on paljon niin kuin historia täynnä, mutta sitten siihen kuuluu aina siihen myös se, että kun me puhutaan salaliitosta, millä on media takana ja tietyt niin kuin jutut, niin kuin tämä K-juttukin, miten se meni, media oli takana, selitti koko ajan, miten ne menee, sitten on tietyt asiantuntijat. Sitten kun on tämä asiantuntija, mikä ei puhu vastaan, niin se heittää, sitä ei anota ollenkaan haastattelua, se saa potkut ja niin edespäin. Tämmöisiä keissejä oli tosi paljon, vaikka oli ihan niin kuin asiantuntija, ihan sieltä niin kuin rokotteen itse, mRNA-rokotteen kehittäjä muun muassa itse, ja PCR-testi kehittäjä itse oli näitä niin kuin vastaan. Niin heidät hiljennettiin jostain syystä, koska money, follow the money. Ja jos sä pystyt hallitsemaan sieltä ylhäältä, niin se menee se efekti alaspäin. Eli sulla on taho, mikä hallitsee WHOta. WHO antaa käskyt, THO vastaanottaa käskyt, media vastaanottaa käskyt, poliitikot vastaanottaa käskyt. Ne vaan tottelee niitä käskyjä, kun aina joku suurempi, viisampi taho on antanut. Ne ei kyseenalaista sitä tietoa, vaan menee näin, että näin viisammat tietää. Sitten on niitä, jotka kyseenalaistaa miettiä, että ketä hyötyy tästä. Että miksi Bill Gates myy niin kuin 30-kertaisella voitolla, jos se vaan haluaa auttaa ihmisiä. Niin... Ja miksi sitten ei ole niin kuin lääkeyhtiöllä ollut, niin kuin... miksi niillä on syytesuoja, miksi valtio antoi syytesuoja, jos se on niin tehokas ja toimiva ja ei aiheuta niin kuin haittoja, niin miksi lääkeyhtiöt saa syytesuoja. Että tämmöisiä peruskysymyksiä kannattaa aina kysyä, koska muuten on niin kuin siinä psyopissa mukana, mikä on se oikea psyoppi. Se, mikä koko ajan pyörii, se mediateatteri. Ja kyllä, silloin kun kyseenalaistaa vähän paljon juttuja, niin he voisivat mennä sitten kyseenalaistaa kaikkea. Niin kuin tietenkin, okei, mitä jos tämä Sound of Freedom on psyoppi? Fuck it, sit se on. Mikä sen tarkoitus on? Mä oon kuullut tuon porukka perustellut sitä, että täällä saadaan nyt sitten lapset ottaa mikrosiruja, että niitä voitaisiin seurata, koska aikuiset on huolissaan. Ne, jotka tietää, mitä näissä hommissa menee, niin ne on paljon älykkäämpiä. Plus sen leffan tuottaja on itse sanonut, että tämä ei ole sen leffan tarkoitus, ja hän ei ole missään vaiheessa sanonut, että ottakaa niin kuin lapsille rokotteita. Eli tämä on vain tämmöinen päästä keksitty juttu. Ja ne, jotka ymmärtää tämän leffan sanoma, ja ne, mitkä tietää vähänkin näitä, mitä ympäristössä tapahtuu, niin ne kyllä on mikrosiruja vastaan jo. Ja sitten vaikka nyt näin olisi, että no joku saattaa ottaa joku pieni ehkä prosentti, 0,1% niistä ihmisistä, jotka on kattoneet olla lapsia, niin niistä, jotka on katsottu leffa, jolla on lapsi, niin ehkä niistä joku 0,1% saattaa jopa harkita sitä rokotteen ottamista. Ja sitten se on heidän päätös ottaa se, jos hän haluaa ottaa se. Mutta se ei ole tämä leffan tarkoitus. Tämä leffan tarkoitus on herättää ihmisiä. Sillä, että tämmöinen on olemassa tämmöinen juttu. Ja luoda meitä yhteen sillä tavalla, että me voitaisiin vaikuttaa näihin asioihin sillä tavalla, että tämmöisiä ongelmia ei enää tulisi. Se on niin kuin se pääjuttu tässä. Mä en ole itse katsonut sitä leffaa. Ja mä oon kommentoinut sit paljon, ja sit mä oon aina kysynyt näiltä, jotka kritisoi sitä, että ootteko te kattonut sen leffa. Niin mä en ole vielä
nähnyt yhtäkään henkilöä, joka on kattonut leffa ja kritisoi sitä. Ne on aina näitä, jotka ei ole kattonut sitä. Ja mä olen yleensä semmoinen, että mä en niin kuin kauheasti kuuntele sellaisia ihmisiä, joilla ei ole niin kuin ymmärrystä asiasta. Että niin kuin se asian ymmärrys tulee sen asian kautta, eli se leffa pitäisi katsoa. Ja tämä on tämmöinen alkuraportti, minkä mä teen nyt. Mä aion katsoa sen ja mä teen sit uudestaan uuden videon, jos tarvet on. Niin mä teen, niin mä katson, että okei, oliko tässä mitään nyt ja siihen viittaavia merkkejä. Mä en ole kuullut, että siinä itse leffassa olisi mitään. Että tämä yksi henkilö kuulemma sitten kuului illuihin ja olisi niin kuin tämän rahoittaja tai joku on kuulunut illuihin tai jotain. Mä en tiedä, mutta mietin, kun se voi olla psyoppi, että tehdään jostain psyoppi. Se on niin helppoa, niin kun ihmiset menee heti se eka salattujen terveyden mukaan ilman, että ne niin kuin miettii sitä asiaa itse. Että ne niin kuin, tiedätkö, helposti menee siihen mukaan. Että kun paljon porukka selittää sitä juttua, niin ne ei niin kuin, ne vaan jakaa niitä juttuja, mutta ne tutkii itse sitä, ne ei mieti itse sitä. Mutta kansi ei tutki, ja miettikää sitä, miksi CNN olisi tätä vastaan, jos olisi psyoppi. Kun ne on aina niin kuin sen jutun puolella sitten. Ja ottakaa huomioon, vaikka CNN oli vastaan tätä, ja monet uutistahot oli vastaan, ja nyt on monet ihmiset myös vastaan, ja selittää. Niin tämä oli silti niin kuin katseluimpi leffa kuin Indiana Jones Amerikoissa. Tämä oli käsittääkseni katseluin leffa siellä kaikista, sen niin kuin kahden ekan viikon aikana, kun se on siellä pyörinyt. Mä en tiedä, alkoiko nyt kolmas viikko, mitä se menee. Kuitenkin se on hiljattain siellä julkaistu. Niin kyllä se sitten herättelee ihmisiä. Vaikka se olisi vittu psyoppi, niin se herättelee ihmisiä. On niitä, jotka ei vielä ole tässä ole ymmärtänyt sitä, että lapsikauppa on olemassa. Ne ei ole sisäistänyt sitä. Ehkä ne joskus vähän kuullut sitä, mutta ei ole tutkinut asiaa. Niin tämmöinen elokuva on hyvä, mikä sitten herättää siihen miettimään, että okei, lapsikauppa on ensinnäkin olemassa. Ja kaksi, ketä sitä, mikä mahdollistaa lapsikaupan. Onko mahdollista, että olisi jotain tunneleita? Onko mahdollista, että isolla laivalla voitaisiin esimerkiksi kuljettaa lapsia? Miten ne saadaan maasta toiseen? Siinä pitää olla iso projekti, että siinä pitää olla paljon rahaa. Ja se on tuottava projekti, niin tuottaa paljon rahaa. Kenellä on paljon rahaa? Poliitikoilla, Hollywood-tähden, yleensäkin miljonääreillä ja miljardeereilla on paljon rahaa. Ei tähän mikään Matti Meikäläinen ei pysty ostamaan mitään lapsiorjaa tuosta noin. Se maksaa sen joku 50 tonnia, mitä niitä Walmartis muun muassa oli niitä, kun myytiin jotain tyynyjä, mitkä maksoi 50 tonnia, niin oli aina joku lapsen nimi, oli samannäköisiä tyynyjä vielä. Että hyvin epätodennäköistä, että se olisi niinku näppäilyvirhe, ja sä myysit samaa tyynyä eri nimillä, koska siellä on aina tietty yksi tuotennimi, jos on sama tyyny, niin miksi se olisi eri nimillä. Ja 50 tonnia kappale. Ja siinä oli aina sillä, että se oli jonkun lapsen nimi. Sitten kun selvitettiin näitä, oli näitä jotain niinku samannimisiä lapsia, mitkä oli kadonnut lähiaikoina. Ja sitten osa lähti tutkimaan asioita, osa niistä oli löytynyt. Että kaikki ei mätsänyt, kadonnut se lapsiin, mitkä oli kadoksissa, mutta osa mätsäs. Ja luultavasti ne loputkin mätsäs, mutta et niinku, ne, mitkä oli julkisesti saatavia tietoa, niin niihin ei kaikki mätsänyt. Mutta joo, tälleen. Että tämä on niinku olevassa oleva ilmiö. Tässä pitäisi puhua enemmän ja miettiä, että onko mahdollista, että Suomessakin menisi kytkökset. Mä oon kuullut kaikenlaisia juttuja. Mä en tässä vitti sanoa, koska sitten mä en halua myöskään, mutta on ollut aika varmaa tietoa, että siihen liittyy tiettyjä poliitikkoja, millä olisi sitten Clintoneihin kytköksiä. Ja nämä manalaiset tunnelit liittyy myös niihin sitten. Niin tämmöisiä juttuja on pyörinyt ja niissä on aika semmoista vahvaa kuulosta informaatio ollut, että se ei ole pelkkä huu, että okei, mä heitän nyt jonkun nimen, että se on tässä mukana, tässä tälleen. Vaan siinä on ollut jotain juttuja, mitkä kytkee enemmän sitten nämä henkilöt niihin juttuihin. Mutta nämä on tämmöistä tietoa, mitä on liikkunut tosiaan jossain. Ja en tosiaan sano niitä poliitikkoja nimiä tässä, koska ensinnäkin mä en halua välttämättä aiheuttaa laittaa itseäni vaaraan. Ja toinen on se, että mä en voi 100% voi varmistaa sitä tietoa kuitenkaan, niin mä en, se olisi aika tyhmää nyt tässä vaiheessa sanoa. Niin joo. Alright, mutta ei mulla tässä varmaan mitään sen ihmeempiä. Nautitaan elämästä, ja mitä mieltä te olette Sound of Freedomista? Oletteko nähnyt sen elokuvan? Sehän löytyy niin kuin semmoisena neltota kuvattuna huonolaatuisena versiona netistä, että mä oon nähnyt Pitsutessa muun muassa ollut se. Ramblessakin taisi olla, ehkä YouTubekin on joku ladannut sen. Että kyllä sitä löytyy, jos sen haluaa ilmaiseksi katsoa ns. Laittomasti, niin voi sen katsoa sillä tavalla, koska Suomessa sitä ei esitetä. Sekin olisi yksi, että se voisi pyytää johonkin Finkinoon esitykseen. Että jos me saataisiin sellainen iso porukka vaatimaan sitä sinne esitykseen, niin se olisi aika hieno. Ja
toi on vaan jännä, että niinku Paleface, onko se niin idiotti, että se lukee CNN jonkun uutisen ja se vaan kommentoi sen perusteella ilman, että se katsoo sitä leffaa, koska ei siinä ole mitään QAnon kytköksiä siinä leffassa. Jos on, niin mä perun mielipiteeni, mutta mä en ole keltään kuullut, että siinä olisi ollut mitään Q-logoja tai olisi puhuttu Q-sta tai mitään. Ainoastaan toi CNN-artikkeli väittää niin, että on niinku äärioikeistolaisten QAnon salittohörheen niinku elokuva, että semmoista ihmiset katsoo sitä. No ilmeisesti äärioikeisto QAnon porukat on sitten suurin osa amerikkalaisista, koska sitä on katsottu enemmän kuin Indiana Jones, se on siellä katsotun elokuva. Niin ilmeisesti siellä on 95% ihmistä on sitten äärioikeisto QAnon hörhöjä. Että tällaista. Ja 5% on vitu unessa, mitkä ne ei tiedä, mikä QAnon oikeasti on. Ne vaan luulee, että se on joku salaliittoteoria tällaista. Mutta joo, niin kommentoikaa, oletteko katsonut Sound of Freedomin, aiotteko katsoa, mitä mieltä olitte, jos olette katsonut, onko se kattomisen arvoinen leffa? Ja mitä mieltä olette, onko se psyoppi, onko se positiivinen psyoppi, onko se negatiivinen psyoppi vai onko se vaan leffa? Jos mun pitäisi näillä tiedoilla nyt sanoa, mikä fiilis mulla on tässä, koska mä en ole nähnyt sitä leffaa, mutta tällä etuolettamusfiiliksellä, mitä mä oon siitä kuullut, ja mä tiedän sen teeman, mistä se kertoo ja muuta, niin mun mielestä se on positiivinen psyoppi. Eli se on tarkoituksella tehty siihen, että saadaan ihmiset, isot joukot, katsomaan se leffa ja tulee tietoiseksi siitä, että on olemassa lapsikauppaa, ja sitten siinä on se toivo siinä, että asioiden voidaan vaikuttaa. Eli silloin ihmiset vaatii, esimerkiksi voidaan rahoittaa enemmän noita poliisia, mitkä tutkii näitä asioita ja muuta. Sinne voidaan siitä enemmän rahaa silloin, kun ihmiset on enemmän tietoisia ja vaatii sitä muutosta. Ja sitten siinä voi enemmän ihmisiä olla mukana. Esimerkiksi porukka saattaa hakea sellaisia, esimerkiksi siihen duuniin sitten paremmin, että saadaan enemmän siihen ihmisiä töihin. Armeija voi olla siinä mukana ja kaikkea tällaista näin. Et sen takia kannattaa se vaatia aluksi sen tietoisuuden. Tietoisuus on aina askel. Ongelma ei voi parantaa, jos ei tiedä, jos ei ole tietoisuutta siitä ongelmasta. Pitää aluksi tietää se ongelma. Sitten kun tiedostaa ongelma, niin sitten pystyy parantumaan. Se pätee kaikkea. Mutta joo, tutkailla asioita ja kaikki mielipiteet on sallittuja. Mun kanavaan kommenttikenttään saa heittää minkä mielipiteen vaan. Pysytään kuitenkin asiallisena. Ei haukuta toisia tai mitään, vaan ihan asiallisesti voi kommentoida ja kertoa oman mielipiteen, että olen tätä mieltä. Se on ihan ok, ja näillä mennään, ja sitten, niin. Ja mua kiinnostaa varsinkin niiden mielipiteen, jotka on katsonut sen, ja jos teillä on joku alkuoletusmielipide, niin voitte kertoa kanssa sinne, että hei, mulla on tämmöinen alkuoletus tästä leffasta. Mun mielestä se on psyoppi, kun mulla on kerrottu, että se on psyoppi, ketä on kertonut. Ja millä perusteella. Sekin olisi kiva tietää. Kun ihmiset monesti toistelee juttuja, mutta sitten niin kuin ei mieti, että mikä se lähde on, minkä takia näin on sanottu esimerkiksi muuta. Niin kuin onko olemassa yhtään näyttelijä, mikä sit ei olisi illu, koska sitä aina voidaan sanoa, että kun se on näyttelijä, niin se on illu esimerkiksi, tai se on niin kuin paha tai jotain. Eli sit sekin menee tosi helposti sit siihen, että jos joku onkin sit meidän puolella, vaikka Mel Gibson, niin ei se voi olla, kun se on näyttelijä, se on pakko olla tässä samassa geenissä mukana. Onko mahdollista, että joku olisi tehnyt siellä pahaa, mutta haluaisi niin kuin synninpäästöä ja haluaisi auttaa näissä asioissa, haluaisi muuttaa sitä järjestelmää? Onko se mahdollista? Mun mielestä se on mahdollista. Että siellä on porukkaa, mitkä on kääntynyt. Sitten on mahdollisesti niitä, mitkä ei ole koskaan ollut näissä gameissa mukana. Ehkä niillä ei ole tarpeeksi ollut semmoista statusta, että ne ei ole edes päässyt niihin porukoihin. Se ei mä usko. Sitten on semmoisia, mitkä ei välttämättä ole edes halunnut näihin juttuihin. Että niitä on ehkä pyydetty, että tulee tämmöisiin juttuihin. Että siellä on kaikkea tämmöistä hauskaa pientä pikku rituaalipilkesilmäkoismeininkiä. Ja ehkä on sillä, että ei, toi ei ole mun juttu. Että kyllähän sinne on niin kuin päässyt. Siis on, en mä usko, että kaikki olisi semmoisia, että jokainen mahdollinen näyttelijä olisi jotenkin jonkun isomman tahon maksama sitten. Ja sitten tämäkin olisi jotenkin psyoppi, koska paljon parempi, jos pitäisi se tieto piilossa ja olla puhumatta siitä, jos on siinä puolella. Mutta selvästi tämä elokuvan tekijät ja muut ei ole siinä lapsikauppahomman puolella, vaan ne on sitä vastaan, koska sen takia ne jakaa tätä tietoa. Ja näin se menee, joo. Ja nyt porukka puhui myös siitä, että okei, kun illut tekevät, niin sitä voitte aluksi näyttää jonkun asian, ne tekee sitä. Että ne niin kuin antaa piiloviestiä vaikka elokuvien kautta, ja sitten ne tekee sitä. Ja mitä suoremmin ne kertoo ja muuta, niin sitten ne niin kuin näyttää, että me manifestoitaisiin yhdessä sitä todellisuutta. Mutta ei se mene niinkään. Silloin ne voi näyttää kyllä juttuja, välillä näyttääkin. Mä uskon siihen, että ne tekee just silleen. Mutta ei kaikissa jutuissa. Vaikka se olisi niiden taktiikka, niin onko se sinun taktiikka, miten sä toimit? Koska mä manifestoin oman todellisuuden, mä en anna sitä mun voimaa pois.
Tiedätkö, jos sä uskot siihen, että joo, että se vaan pyörii, niin sitten me vaan ollaan tiedätkö, kaikki alisteisiin, ei. Vaan sitten me tiedetään, mikä suunta, me halutaan toinen suunta kuin tässä leffassa on, tiedätkö, että on lapsikauppa. Me halutaan se hyvä suunta, mikä siinä näytetään, että niitä pelastetaan ja voidaan vaikuttaa asioihin. Mutta joo, tämä oli tämmöinen. Videon tiedoissa on sitten linkki, jos haluaa lahjoittaa massia, se on tietysti vapaaehtoista mahdollista. Ja samalla tuette Suomen Galaktisen liiton toimintaa. Ja sitten tykätkää videosta, tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Tulee vähän samantyylisiä videoita aina silloin tällöin. Siellä on muutakin mielenkiintoista kontenttia, voitte käydä katsoa. Video saa jakaa myös eteenpäin joka puolella. Ja mä lisään tuonne kansantupeen tämän videon kanssa, koska tämä saattaa lähteä menemään täältä YouTubesta. Kuten tiedätte, niin YouTube sensuroi tämmöistä sisältöä, kun nämä ovat epämiellyttäviä totuuksia, mitä kutsutaan sitten vaikka salaliittoteoria, jos siis haluaa sen sanan sanoa. Mutta jokainen tietää, että tämä on todellista elämää, mitä täällä valitettavasti tapahtuu. No jokainen ei tiedä, mutta mä toivon, että jokainen tietää. Sen takia nämä elokuvat ja muut on, että porukka tietää sen enemmän. Mutta joo, nauttikaa elämästä ja pitäkää lippu korkealla niin sanotusti, niin kuin aina on sitten, mikä lippu teillä onkaan. Onko teillä Pride-lippu, onko teillä Suomen lippu, onko teillä Ukrainan lippu, onko teillä Norjan lippu. Tehkää mitä teette, mutta jos mun täytyisi päättää, niin kyllä se Suomen lippu on se juttu. Mutta joo, morjes, nähdään tulevilla videoilla, voitte katsoa niitä aikaisempiakin tai miten vaan.